Jammorst vatsos liikoo Taksmartin parissa. Hetkonen! Okei, tosiaan me ollaan takaisin täällä näihin, mikä mysteeri läpi olikaan, en mä sen Twisted Labs, Twisted Labs. Ja joo, viime kerralla päästiin tänne asti ja katsotaan, mitä me nyt oikein tehdään. Ja täällä on nyt jotain ihan kummallista. Täällä on noin mihin saa noit vipuja. Niitä löytyy. Täällä on paljon kaikkea, mutta ei täällä ole mitään. Mä nyysin kaikki, mitä mä saan. Hihi, mä sain nuketin. Yes. Potioneita. Okei, potioneita pitää tehdä, mutta millaisia? Onks sulla hei, niitä... Hei, täälläkin onks sulla noita, niitä, mitä sulla on kädessä? Niitä tarvii, että pystyy tekemään. Tuon nappi. Hei, cool, mitä se tekee? Se avaa tän. Hei, mä menen tänne. Ota sä nää. Noin, paina nappi. Noniin! Mä tulin mukaan. Ei, aha! Okay. Ei se mua estänyt. Mä kerkesin ihan hyvin. Okei. Okay. Ai, sieltä löytyy lisää noita. Okei, tässä pystyy nyt craftaamaan, jos haluaa, mutta... mitä me craftataan? Nyt on kyllä hämmentävä. Pääseekö sinne sateenkaarilasien sisään? Pääsee. Mä koitan miettiä, että onko täällä jotain. Ei. Hetkonen, sä et edes ottanut näitä mun potioneen. Come on, kiitos. Ai, mä en saanut niitä, mä juoksin kyllä siitä läpi. Joo, no niin, juoksit niin lujaa. No niin. Mutta odotas hetki, missä on vettä? Vettä. Vettä on tuolla, siinä laitteessa. Eli pitää mennä takas ylös. No niin, mä voin, jos sä pysyt, hei, ei kun ei mulla ole mitään pulloja. Unohda. Niin pullot on mulla. Itse asiassa se onnistuu varmaan tästä. Pystyt sä, pääset sä heittää mulle itse asiassa nyt sellaisen. Mut sä et pääse siitä takas ylös enää. Ei mun tarvi, kun mä saan tästä. Mä saan tästä, jos sä saat heitetty vaan mulle sellaisen. Kiitos! Katsotaan, toimiks tää. Eli jos mä otan ne pullot. Saaks mä ne pullot? Hello! Antakaa. No niin, kiitos. Oho, mulla on nyt 20 pulloa. Loistavaa. Häh? Mulla oli 5 pulloa. No mulla varmaan oli sit pulloa näköjään jo aikaisemmin. Ei, come on! Anna mun ottaa sitä vettä. Aha, okei. Okay, ei toi nyt ihan putkemme. Kyllä mä luulen, että tästä pitäis pystyä. Täältä alta pystyy. Heitä ne pullot takas. Okei. Okay. Tossa on pulloja. Ole hyvä. Noni. Mitä? Mulla on tällainen juttu, millä mä pystyn tekemään tälleen. Hei, se olisi ihan kiva, kun sä kertoisit näistä asioista etukäteen. Miten se kommunikaatio tässä hommassa nyt menikään? Joo. Voi golden carrot. Mitä kultainen... Täällä on muuten lisää näitä villajuttuja, niin meidän pitää tehdä ehkä sellainen niin kuin vedenalas potioni. En mä tiedä, mut hei, täällä on nyt valmiina. Joo, mä pikkuhiljaa nousen täältä ylös, kun tää on niin hidasta uida tässä 1.12. Odottaa nyt hetki, no niin, hop, kiitos. Hop, täällä, okay. Tällainen. No niin, loistavaa, laitetaan sinne, oota, onko se, ei se awkwardi vielä. Tossa pitää laittaa awkward potion aluksi. Ite oot awkward. Niin, no se on ihan normaalia. Joo. Teekö sä lisää noita? Ota toi näitä. Ota sä tollanen, noin. Niin, mä menen tonne alas katsoen, mitä siellä oikein on luvassa. Hei, en mä nyt tänne jää. Hehehe, tuu mukaan. Odotetaan ihan sekko. Noin. No niin, sit meidän pitää hakata näitä, mutta mä en tiedä mitä täältä tulee takaa, niin katsotaan. Siis sulla oli kahdet sakset. No niin, oli! Voi hyvää päivää. Me ei ole arvostelemaan tää toisiin. Mikä juttu? Okei, okay, täällä on tällainen maali, mutta mitä siellä on? Odotetaan, täällä on arkku. Okei. Okay. Nugetti, mun. Ei vitsi. Okei, okay, hyvä. Täältä pääsee jonnekin, mennään kurkkimaan. Joo, venää ihan sekko. Minne me päästään? Odottaa! Täällä ei oo mitään. Miks mä sua odottaisin? Täällä on vaan arkku, hei. Okei, okay. Täällä ei oo mitään sen spessumpaa. Täältä sai redstone torsia. Ah, mä sain toista. Okei. Okay. Saitko? Joo. Vitsi. Ne voi viedä tonne, me ei me oltais näitä potioneita tarvittukaan. Ne pitää viedä sinne, hei. Jep, tarvittiin meistä toi, että me saadaan... Noni, menes nyt siitä. Ei! Hei. Keep it down! Mä kuulen, jos sä okay. Katot mut. No, se on ihan loogista. Se on ihan loogista, hei. Niin. Päästäis mut siihen. Okei. Okay. Oi, elämä. No niin, sit mennään taas. Sit tapel. Okei. No niin. Mulla on 3 HP:tä. Paljon sulla? Jep, yksi puolikas. No niin. Älä itke, pieni lapsi. No niin, jes, mahtavaa. No niin, tuu tänne näin. Tänne. Hetkone, missä ne oli? Tänne. Mä en edes tiedä, minne mun pitää mennä. Hetkone, mulla on hätää. Ei mua kiinnosta. Niin, mutta siis mä tarkoitan, että miksi pistä se nyt siihen, pistä nyt testi pois. Okei, no niin. Susta oli paljon apua. Tadaa! Bonus room, kato. Bonus. Tätä mä tarkoitin, Kultanuketti, kultanuketti. Ai että, ihanaa. No niin, kiitos. Mutta tätä mä tarkoitin, kaikki kannattaa pistää. 22 pistettä mulla. Mitäs sulla on pistetä? Niin, hä? Mä oon tehnyt kaiken työ.
Heti kun mä aloin selostaa, jep, niin ne on silleen, nope, ei lähetään. Kiitos, ei kiitos. Kaktiaros. Tipuit sä sinne alas, mikä juttu? Mä löysin tällaisen button. Hetkinen, tämä button ei pysty edes painaa. Kokeile. Ei pysty. Te! Tipuit sä? Au! Joku tiputti, mut mä en tiedä kuka se oli. Mä en tiedä kuka se oli. Häh? Kiitos. Noniin, sankari. Noniin, otetaan se alusta. Otetaan sitä alusta, niin jes. Hei, kato mitä tänne tuli. Mä en tiedä missä vaiheessa tänne tuli tällaisia, mut joka tapauksessa. Wappa. Täällä oli prismarinen sardi. Ai, toi oli huono. Okei. Ei nyt huudeta, hyvä mies, kuule. Mä vaan kuolen suosin. Tuolla on tollanen. Täällä on tällainen. Noni. Kaktai are awesome. Okei. Okay. Sit jatkuu varmaan. Ai, älä jää siihen! Ei vitsit, kun mä ihmettelin mitä toi teki, mutta okei, me mennään siis ylöspäin. Okei. Okay. Siitä vaan, sori. Sori, mutta sori. Jaha! Mä näin ton, mä kostan tän sulle. Miten se tiimityö? Sä et nähnyt mitään, sä etuilit. Etuilu ei oo sallittua. Mä otan täältä parit prismarine shardit. Mites se tiimityö? Oi! Okei, en tippunut. Kaikki... painettiinko me tota nappulaa tuolla? Mä en tiedä, painoinko sä sitä? Mäkään painan sitä sit. Vai kävit sä hakeen innokkaana vaan tota? Mä kävin hakeen vaan innokkaani. Op, minne exit? Ai siellä, noniin, just. Okay. Prismarine shardeja. Noniin, joo, okei. Okay. Joo, prismarine shardeja. Loistoa. Noniin, okei, okay, täällä on huone numero 5. Jep, huone aloitetaan numero... täällä. Okay. For one clock you need four gold ingot and redstone. One redstone. Jep, hyvä. Nahtavaa. Yes. Kysymys kakkonen. Joo. Fermented spider-raihin sä tarvitset. Onko se red mushroom? Ei, kun se on mun mielestä ihan perus brown mushroomi. No. Tadaa! Okay. Correct! Okei, okay. Varas kello noita. Miks joo, noita? Mä en tiedä, älä kysy. Pois. How do you feed rabbits? Porkkana. Tarvitsä miaka? Porkkana ei vaan ole vaihtoehto. Okei, okay, no sit se on joku kukka. Dandelion. Correct! Loistavaa. Kysymys neljä. Mä sain tota healing potioni. A toiseen plus mitä? B toiseen on C toiseen. Hyvä! Quick match. Joo, me ollaan ammattilaisia. Yep. What is needed to make 32 cookies? Exit saa... Siihen tarvii siis 16. Vehnää ja siihen tarvii kaakaopapuja. Ai sit saa 16. Mä veikkaisin, että 16. Se on toi 4 silti, koska kato, kun sä laitat siihen 2 ja 2 normaalisti. Okei. Okay. Yes. Yes, loistavaa. Hyvä. Mä luotin sun. Hullu. Mitä? Osaatko laskea? Testataan. Okei, okay, oota. Mikä se kysymys oli? En mä näe tossa. Tänne. Noin. Venäsetkin, wow, onpa taas, on nolla. No niin, hyvä, kiitos. Mä testasin vaan sua. Kyllä mä siis, se oli ihan itsestään selvä, mut. Joo. Exit. Goodbye. Joo. Se ei ollut vaikea. Se oli easy. Nyt mä ymmärrän, miksi jollain menee 6. Unbreaking 3 onkia. Jep, oliko se muita? Ei. Mitäs nämä nappulat tekee? Aktivoiks nämä nappulat muuten jotain? Näetkö mä painan täällä, että aktivoiks ne jotain? En, mut... Oota nyt, mun onki jäi tonne. Noin. Noniin. Hei, täällä on minecart. Joo, mitä mä teen sillä? Aktivoi se. Ei sitä saatettu pois. Okei. Okay. Keili, me ei pitää löytää. Tuolla on minecartti. Hei, täällä on minecartti. Woo! Mitä mä saan työnnettyä sitä? No et mitenkään, kun sulla on ne onget. Noniin, sankari. Onneksi saat niin. Okei. Okay. Nappulaa piti painaa. Yes. Ei! Okay. Mä otan, op! Tuu tänne näin! Oi vitsi, nyt taas lähti pyörit tosta itestä. Yes. Noniin, hyvä! Mä yes. Oota, älä paine vielä, otan kiinni. Okei, okay, ota. En saa. Ota kiinni! Se ei anna ottaa! Mä otan! Noniin, paina nappia. Eikö jaa? Ei tarvii paina mitään nappulaa, kun me mennään pikkuhiljaa. Tule tänne! Okei, okay, paina nappi nyt! No, odotan nyt! Ei kun se pitää pyörit toiseen suuntaan. Ei kun ei pidäkään. Tossa. Ei kun toi on oikea nappi. Mitä toi nappula tekee? Nyt! Noi. Ei se vaikeampi ollu. Ei se menny oikein se paikka vielä. Älä sitä nappi! Oi siellä oli prismarinen! Noni. Okei, okay, vedäs nytte, noi.
Noi. Niin sit se menee. Ei mä myöhästy. Noi. Yes, hyvä. Mä pääsin eteenpäin. Sitten täältä. Joo. Yllätkö? Ylsit, hyvä. Yllän, ei mä nyt mikään huonakaan. Ja helposti. Noi. Ei! Ei, koki! Mä en tiennyt, että se menee tossa alkuun. Älä sit mua syytä. Syytät kuitenkin. Ei mun kaikki onget nyt menee tonne. Tuut sä valmiiksi painaa nappia tänne? Joo, tarkkana. Eli siitä pitää painaa. Joo, okei. Eli ootko valmis? Joo, olen. N? No, sä näet, kun se tulee. Joo. Op! Yes! Yes, hyvä. Hyvä. Yes, kaikki hyvin. Sit mihin se menee? Tää painaa sen muuttavaa. Ootko valmiina? Joo. Sano, kun painaa. Joo, paina sitä joo. No niin, mene sieltä. No niin, hyvä. Mahtavaa. Sitten. Joo. Täällä on yksi nappi sit vielä. Joo, okei. Se lähtee, ai! Ei lähde. Paina nappia, mitä tapahtuu? Mitä se kääntää? Mitä se käänsi? Se käänsi ton viimeisen. Se kääntää ihan vaan silleen, että ei sitä tarvii ajatusta laittaa, mutta sun pitää käydä vetää se vielä tuolta toisesta suunnasta. Ei sinne päin! Mä käyn vetämässä välillä, mä haluun kokeilla. Mä vedän sua täällä. Oliks kukaan painaa sitä nappia? Ei, mut se on tossa. Noniin, oot sä valmis? Olen, noni. Hoppa! Noi! Loistavaa! Kauheen vaikeelta tää meidän tiimityö. Niin, mä en tiedä miksi me olimme co-op mappi, kun kaikki kuitenkin tietää, että tykättäis enemmän vaan. Hyvä! Loistavaa! Noin, ei! Väärä väri! Kiva juttu! Tosi kiva juttu! Kaikki ei, muut saat, mut et mun väriä. Täällä on buttoni. No ei me nyt aleta mitään buttoneita keräämään. Mä sain täältä kultaisen nugetin. Ja minkä muu? Ja buttoni. Niin. Mhm. Älä nyt huutele, niin kun teet ihan itse samaa. Meepä painaa sitä Emerald-nappia siellä. Häh? Pitäisikö tässä painaa jotain Emerald-nappia, kun tuolla oli sellainen? No, kävit sä nää huoneet tässä vieressä läpi? Joo, mä kävin. Siellä oli joku kultainen nuget. Painoit sä sitä sun vihreät nappia? Ei, meidän pitää painaa samaan aikaan niitä. No niin, sankareita kun ollaan, niin ei tajut. Ei jää sankareita on me kaikki. Ootsä valmis? Odota, kun mä yritän juosta täällä nyt täältä. Voita pelata tämän kanssa. NYT nyt. Joo, meni jo. Noin. Noniin, okei. Okay. Hei, kato tossa laavaa. Varo. Varo. Ei muuten pääse varmaan oikaisen. Yritin sä oikaista siitä. Ole hiljaa. Siitä ei varmaan pääse. Piti sen joku kokeilla. Mä kokeilin sitä jo vähän aikaa sitten. No oisit sanonu. Sen takia mä just ajattelin, että tästä ei... Mä oon nyt täällä! Kokki, sä olit niin hidas! Okei, mä tuun takaisin, noniin. No sä et kertonu. Sä sanoit, että siitä ei varmaan pääse. Se ei oo vastaus, että siitä ei pääse. No okei, okay, okei. Okay. NYT nyt. Noniin, sit mennään. Yes. Joo, kaikki hyvin. Oikasin vaan. Joo, no niin, tuut sä sitten. Ole hiljaa. Mä olisin mennä seuraavaan huoneeseen, mutta mä en voi mennä, koska jos mä menin, no niin, mahtavaa. No niin, loistavaa. Yes. Ai, ja sit odotetaan. No niin, sit taas flashback, ootko valmis? Eh.